Mä oon aina ollut hirveän eläinrakas ja kaikki semmoset epäoikeudenmukaisuudet on herättäneet musta hirveän vahvoja tunteita. Yläasteikäisenä mä kiinnostuin eläinten oikeuksista ja lopetin lihansyönnin, mutta laajempi yhteiskunnallinen kiinnostus heräsi sitten vasta myöhemmässä vaiheessa. Mun urapolku on vienyt mut parin ehkä vähän yllättävänkin käänteen kautta isosta kansainvälisestä yrityksestä järjestömaailmaan ja vaikuttamistyön pariin. Nykyisellään olisi aika vaikea kuvitella, että olisin töissä organisaatiossa, jonka toiminnassa tämmöinen maailman parantaminen ei olisi jollain tapaa mukana. Vielä lukioikäisenä mulle oli tosi epäselvää, mitä mä haluan tehdä isona, ja pidin pari välivuotta siinä välissä. Niiden jälkeen päätin hakea Kauppikseen, kun se tuntui vaihtoehdolta, joka jättää paljon ovia auki. Kauppiksessa mä opiskelin laskentatoimia ja yritysjuridiikkaa, ja mun ensimmäinen työpaikka oli isossa tilintarkastusyhteisössä, missä mä opin paljon tilinpäätöksistä ja kirjanpidosta. Tällä hetkellä teen aggressiiviseen verosuunnitteluun ja verovälttelyyn liittyvää tutkimus- ja vaikuttamistyötä, jonka tavoitteena on varmistaa, että päättäjät on tietoisia verolainsäädännön aukkokohdista ja niihin myös puututaan verolakeja korjaamalla. Mun nimi on Saara Hietanen ja työskentelen veroasiantuntijana yritysvastuujärjestö Finnwatchissa.